Fiilis-kampanjassa on oikein hyvä. Mä oon vähän kestävyysurheilijana miettinyt, että ensin meillä oli 3 kuukauden peruskuntokausi ja sitten tuli 2 kuukauden tällainen vähän intensiivisempi vaihe ja sitten herkisteltiin jouluna, otettiin vähän taukoa ja nyt se varsinainen kisakausi on ollut päällä koko tämän tammikuun ja sitten 28. päivä ensimmäistä nähdään, että päästäänkö finaaliin, että nyt on semifinaalit vasta menossa. Sitten mennään vähän tuolle niin kuin painavampiin asioihin. Maailma on tällä hetkellä aikamoisessa murroksessa ja niin kuin tässä on päivän mittaan useammassakin tilaisuudessa puhuttu, niin Suomen rooli on aika merkittävä myös tässä. Miten ehdokas Stubb näkee Suomen roolin tässä nykyisessä maailman tilanteessa? Joo, siis todellakin me ollaan varmaan, tää on meidän sukupolven 1918, 1945 tai 1989 hetki. Eli se on hetki, jolloin maailmanpolitiikka on myllerryksessä, tapahtuu jotain uutta, on uusi aikakausi. Ja siinä kestää aina aikansa, että se ikään kuin asettuu uomiinsa. Ensimmäisen maailmansodan jälkeen perustettiin Kansainliitto, toisen maailmansodan jälkeen perustettiin YK ja kylmän sodan jälkeen luultiin, että kaikki maailman 200 kansallisvaltiota siirtyy kohti liberaalia demokratiaa ja sosiaalista markkinataloutta, mutta toisin kävi. Suomen rooli tällä hetkellä, jos ottaa ilmansuunnissa, niin meidän pitää olla luotettava liittolainen länteen, erityisesti EU-maihin, NATOon ja Yhdysvaltoihin, koska meiltä odotetaan paljon. Me ollaan nyt eturintamavaltio, me tuplattiin juuri meidän NATO-raja Venäjän kanssa, siis NATO tuplasi sen. Ja se tuo meille tiettyjä velvoitteita. Itään meidän pitää olla strateginen kilpailija. Meidän on ymmärrettävä, että Kiinasta tai Venäjästä tai Iranista ei tule demokratiaa, joka tarkoittaa sitä, että meillä on ainakin arvopohjainen ristiriita näiden maiden kanssa. Presidentti Tarja Halonen astui erilaiseen maailmaan. Hänen aikanaan esimerkiksi nähtiin 9/11, Irakin sota ja sen lisäksi vielä nähtiin finanssikriisi ja niin edespäin. Sitten tasavallan presidentti Sauli Niinistö 2012 astui myös aika erilaiseen maailmaan. Oltiin keskellä eurokriisiä. Hänen aikakaudelleen osui tietysti Donald Trumpin valinta presidentiksi, osui Brexit, Krimin valtaus Venäjän puolelta ja sitten loppupeleissä tietysti Venäjän hyökkäys Ukrainaan ja NATO-jäsenyys. Ja nyt me ollaan just siinä saranakohdassa kansainvälisessä politiikassa, jolloin me ei ihan tarkkaan tiedetä, mihinkä tämä maailma asettuu. Eli niitä kansainvälisiä sääntöjä ja instituutioita haastetaan. Ja sen takia seuraavan tasavallan presidentin pitää olla valpas vähän niin kuin joka suuntaan. Ja yhteistyökykyinen myös joka suuntaan. Mä oon itse puhunut arvopohjaisesta realismista, joka tarkoittaa sitä, että mennään meidän arvot edellä, mutta sitten ollaan myös realistisia sen suhteen, että mihinkä suuntaan se maailma on menossa. Mutta perusajatus sillä DCA-sopimuksella on aika yksinkertainen ja se on se, että se on pidäke. Se vahvistaa meidän asemaa ja erityisesti korostaa meidän vahvuutta suhteessa Venäjään. Eli kaiken tämän tavoitteena on olla sellaisessa tilanteessa, jossa Venäjällä ei ole mitään hyötyä tai mahdollisuuksia tehdä minkäännäköistä sotilaallista toimenpidettä Suomen suuntaan. Ja siinäkin mielessä mun mielestä me ollaan tällä hetkellä hyvin turvallisella maaperällä. Tasavallan presidentti toimii myös puolustusvoimien ylipäällikkönä. Miten mahdollinen presidentti Stubb uudistaisi puolustusvoimia? Joo, tässä puhutaan sitten taas korpraalin syvällä rintaäänellä. Varmaan ensimmäinen lähtökohta on ymmärtää, että me olemme uudistaneet meidän ilmavoimat ja merivoimat. Ilmavoimat siis hävittäjähankinnalla, 64 FA-35 hävittäjää. Ja merivoimat ollaan uudistettu rakennuttamalla 4 korvetteja. Eli siinä me ollaan tehty se keskeisin työ. Seuraavassa vaiheessa uudistetaan maavoimat ja siinä pitää olla eräänlainen tupla-ajattelu. Yksi on, mitä me teemme Suomessa vahvistaaksemme omaa puolustusta ja maavoimia ja millä tavalla me voimme hyödyttää NATOa molempiin suuntiin. Ja silloin itselläni on 2 konkreettista esitystä, jotka on tuonut myös tässä keskustelussa, jossa ensimmäinen on se, että meidän on nostettava meidän ammattisotilaiden, siis puolustusvoimien ammattihenkilökunnan määrää. Tällä hetkellä se on 13 000, se ollaan nostamassa 13 500.